tuosta se pitäisi se pallo lähteä tulemaan. Kuule, silloinhan se oli vaan se kaappalalieksa. Elaissia minä panin tämän päähän. Kyllä ne tunnisti omaksi päähinekseen. No niin, ajattelen nyt kun minä 87 ja 10-vuotisena ruvesin opettelemaan, niin saa sanoa, että 77 vuotta on näitä näpellyt. Minä olen sanonut, että jos näkisi ne ensimmäiset työt, eikö ne varmaan melko takeroita oisikkatoa, kun sitä oppii vähän käsittelemään tuota. Joo, minähän jo lähdin 17-vuotisena kotoa maailmalle, niin siellähän minä Savotta käyn. Silloinhan minä tykkäsin kaikenlaista aikani kuluksi näppärällä kämpillä. Siellä sitä aikaa oli, kun sen päivä ei se ollut mitään olemista vain. Niin. No ne sillä saa miten mielikuvitus riittää, niin melkein kaikki kuule. Joo, jotta ei sillä sunkka käyttöesineitä ainakin tässä on leipäkoria ja mistä se poltti? Kun sisällä kuvasi niin